Moikka! Tänään me tultiin tänne Suomen suurimpaan City Markettiin keskustelemaan vähän siitä, että mitä meidän työntekijät tekee. Eli mennään tutustumaan Verticalaisen päivään. Moikka Henri! No moi! Mitäs sä täällä keräilet ilmeisesti? Joo, tässä on tilauksessa 4 asiakkaan kaikki tavarat, että Niin. tällaista se on. Niin. Teekö sä muuta Verticalla kuin verkkokauppaa? En, että nyt mä oon täällä keräilen, mutta sit mä oon välillä varastopuolella myös. Että Okei. se voi niinku täällä vaihdella vähän niinku. Ja kauas sä oot ollut meillä? Vajaa pari vuotta. Miten sä oot viihtynyt? Ihan hyvin, että kaikki sujuu oikein mallikkaasti, että Ja töitä riittää? joo. Onko sulla jotain opiskeluja päällekkäin vai onko pelkästään teet töitä? Teen pelkästään töitä täällä Joo. hetkellä, että joka arkipäivä. Niin, että sulla on ihan 5 päivää viikosta. Joo. Ja oot tykännyt? Joo. Selvä. Mitä sä kertoisit Verticosta muille? Mun mielestä kiva paikka, että aina jos on jotain kysyttävää, niin saa helposti apua ja palkka on kätevää sillä tavalla, että se tulee aina ajallaan ja että se voi periaatteessa nostaa koska tahansa ja tulee niinku saman päivän aikana, jos aamuun nostaa. Niin, meillä on se palkka 365. Yes. Et se on varsin kätevä välillä. Kyllä. Ja ihan mukavaa porukkaa ollut kaikki, mitä Verticon kautta tavannut. Että No niin, kiva kuulla. Suosittelisitko kaverille? joo, kyllä mä voisin suositella. No niin, kiva.